Tämä aamu alkaa teemalla kestävä myynnin johtaminen. Täällä kakkoskanavalla puhutaan tästä ja kuten tuo äsken toteutettu äänestyskin osoitti, niin kyllä joka puolelta tätä teemaa kestävä kehitys sanoista tekoihin. Me tarvitsemme ratkaisuja ja tarvitsemme sitä pohdintaa, että miten päästään niistä sanoista tekoihin. Äänestys toimii tuolla tavalla, kuten Milla Madetoja hetki sitten osoitti, ja loistavasti se toimikin. Myös on mahdollisuus keskusteluun, ja kommentointi- ja keskusteluohje on niin, että kun katsotte lähetystä pienemmässä ikkunassa, ei siis koko näytön tilassa, vaan pienemmässä ikkunassa, sieltä löytyy menovalikko, josta kommenttikentästä valitsee keskustelu. Koko ajan, kun mieleen tulee asioita, jotka tähän keskusteluun kuuluu, niin ei muuta kuin niitä laittamaan. Me otamme niitä keskusteluihin ja paneeleihin sitten mukaan tässä päivän aikana, joten edelleen sanon sitä, että ollaan aktiivisia, niin päivä tarjoaa meille kaikille hyvin paljon. Täällä studiossa seuraavaan paneeliin on tulossa paneelin studiomaestro, myynnin johtamisen yliopettaja Pia Hautamäki Tampereen ammattikorkeakoulusta, ja meillä on myös Tampereen yliopiston lehtori Malla Mattila sekä Lovia Oy:n toimitusjohtaja Anna Lehtola, ja mukaan tulee myös Leena Aarikka Stenroos, Tampereen yliopiston professori, Neste Oy:n Key Account Manager Lauri Marjaho ja Tampereen yliopiston innovaatiojohtaja Taru Pilvi. Tämä aivan hetken kuluttua. Ensin jutellaan muutama sana kestävästä myynnin johtamisesta Pia Hautamäen kanssa. No niin, Pia, hyvää huomenta. Hyvää huomenta, Ilkka. Kerro ensimmäiset tunnelmat. Johtajuussymposiumin alkamaisilla näen, että olet hyvin innokas. Kyllä, erittäin innostunut ja erityisesti siitä syystä, että meillä on myynti tänään esillä, koska teemana on kestävä kehitys sanoista tekoihin. Ja mun mielestä siinä on paikka, missä me todella voidaan tehdä parempaa bisnestä myös kestävyyttä huomioiden. Kestävä myynnin johtaminen, täytyy sanoa, että itse en ole aivan kartalla, että mitä kaikkea tähän asiaan liittyy, mutta ei se mitään, koska sitä ehkä salaisuutta lähdetäänkin tässä vasta selvittämään. Kyllä, ihan oikein muotoilit, koska itse asiassa kestävä myynnin johtaminen on todella uusi teema ja tutkijoiden kanssa meillä on tarkoitus tässä pikkusen määritellä vähän tarkemmin, että mistä eri näkökulmista kestävää myynnin johtamista voidaan pohtia. Ja itse asiassa yleisöllä on myös mahdollisuus tulla mukaan ja olla mukana miettimässä ja meidän kanssa yhdessä pohtimassa, että mitä kaikkea on kestävä myynnin johtaminen. Pia, olet innostava ja innostunut tyyppi. Myös sitä paljon tietopohjaa löytyy tälle asialle. Olet väitellyt myynnin johtamisesta, johdat älykästä myyntiä ja johtamista tutkivaa Robbins-tutkimushanketta. Olet tunnettu innokas myyntiosaamisen kehittäjä. Myynti on sinulle intohimo, eikö olekin? Kyllä. Mä oon itse tehnyt parikymmentä vuotta tosiaan myyntityötä ja siinä pääsin rekrytoimaan myös asiantuntijoita. Ja yritysten välisessä kaupassa niin me aivan liian usein myydään tuotetta. Ja tämä on semmoinen asia, mikä ei todellakaan ole kestävää. Eli meidän pitäisi osata, meillä pitäisi olla myyntiosaamista, kartoittaa sitä asiakkaan tarvetta ja oikeasti toimia kestävästi asiakkaiden kanssa ja tarjota niitä palveluita. Tämä on tosi tärkeä topikki ja olen siitä innostunut. Se, kuinka tähän päästään, olet myynnin johtamisen yliopettaja Tampereen ammattikorkeakoulussa ja osallistunut myyntikoulutuksen vahvistamiseen. Teillä on mahdollisuus opiskella kansainvälisen myynnin ja myynnin johtamisen ylempi tutkinto-ohjelma, eli valmistua niin sanotuksi myyntimaisteriksi, eikö näin? Kyllä. Ja kansainvälisen ja myynnin kasvun johtamisen asiantuntijaksi. No, miten näet myyntimaisteriopiskelijoiden kautta kestävän myynnin johtamisen yrityksissä? Täytyy sanoa, että niin kuin kerroinkin, että kestävä myynnin johtaminen on uusi teema ja tällä myyntimaisterikoulutuksella päästään vaikuttamaan myös näihin topikkeihin. Ja tässä on todella paljon tehtävää. Eli nyt on muuten haku auki myös myyntimaisterikoulutukseen, eli kannattaa käydä sieltä meidän verkkosaitilta kurkkaamassa lisää, koska
jos ajatellaan tätä asiakaskäyttäytymisen muutosta ja sitä, että miten meidän tulisi johtaa sitä myyntiä ja tehdä sitä kasvua yrityksissä, niin meillä on todella paljon esimerkiksi digitaalisia toimenpiteitä, digitaalisia mahdollisuuksia. Ja tämä on yksi topikki, mitä myös tässä Robins-tutkimushankkeessa nyt sitten taklataan. Ja tänään varmasti keskustellaan paljon myös siitä, että millä tavalla tähän muuttuneeseen asiakaskäyttäytymiseen tulisi myös sitten se myynnin johtamisen näkökulmasta puuttua, jotta se myynti olisi kestävää. Vielä muistutus, että ollaan aktiivisia, laitetaan mielipiteitä, kommentteja tulemaan koko keskustelun ajan. Nyt me halutaan lähteä siihen keskusteluun, eli Pia Hautamäki jatkaa, ole hyvä. Kiitos paljon, Ilkka. Kiitoksia. Mahtava paneeli kestävästä myynnin johtamisesta alkamassa, ja mä oon tosi iloinen, sillä me ollaan täällä tämmöisellä tutulla tutkijaporukalla, eli mulla on studiossa Malla Mattila, yliopistolehtori täältä Tampereen yliopistolta, ja mun hyvä kollega tästä Robins tekoälyä myyntiä johtavista tutkivasta hankkeesta. Ja ihan kohta me saadaan tosiaan linjoilla sitten vähän lisää sitä yritysnäkökulmaa tähän topikkiin, mutta myös vahvaa tieteellistä näkökulmaa ja ehkä ripaus myös innovaatioita, kun se taru pääsee myös sieltä langoille. Mutta Malla, miten sun arkeen liittyy kestävä myynnin johtaminen? Hei vaan kaikille. Tosiaan mä olen Malla Mattila ja työskentelen täällä Tampereen yliopistossa kansainvälisessä Leadership for Change-maisteriohjelmassa, ja siellä tosiaan toimin sitten yliopiston lehtorina ja ohjelman akateemisena johtajana. Ja hienoa päästä tänne tänään puhumaan tärkeää asiaa. Pia tuossa mainitsikin jo, että työskennellään läheisesti. Tällä hetkellä ollaan molemmat Robins-tutkimushankkeessa, joka keskittyy tähän myynnin digitaaliseen transformaatioon, ja pyritään sitten pohtimaan hyvin monen erilaisen näkökulman kautta sitä, että miten tämä myyntityö muuttuu, kun digitalisaatio myös myynnissä lisääntyy. Sä kysyit multa tästä kestävästä myynnin johtamisesta ja mitä se mulle tarkoittaa. Mä tässä pohdiskelen, että mä voisin ottaa semmoista 4-5 lähestymistapaa tai ajatusta siihen, että mitä tämä kestävä myynnin johtaminen voisi olla. Ja ensimmäisenä mulle tulee mieleen tarvekeskeisyys. Eli myydään sitä, mitä asiakkaat oikeasti ja aidosti tarvitsee. Ei myydä lisää. Mulle tulee mieleen arvolähtöisyys tai arvokeskeisyys. Liiketaloustieteilijänä yrityksen toiminnan perimmäisenä tarkoituksena, jos me puhutaan kestävyydestä, ei ole ainoastaan tuottaa taloudellista voittoa, vaan tätä liikevoittoa tehdään siitä syystä, että voitaisiin tehdä jotain enemmän. Ja tämä tulisi myös mun mielestä huomioida myös siinä myyntitekemisessä ja myyntitoiminnoissa, mitä tehdään. Kolmantena mulle tulee mieleen sidosryhmälähtöisyys. Eli tarkoittaa sitä, että arvoa tuotetaan asiakkaiden lisäksi myös muille sidosryhmille. Ja tämä myös muuttaa sitä myyntiä sen osalta, että mitä perinteisesti ehkä myynti on ajatellut, ketkä myyntiä tekevät, niin tämä rikkoo sitä ajatusta. Myyntityö kuuluu kaikille yrityksessä, ei vain sille myyntihenkilöstölle tai myyntifunktiolle, vaan se on tosiaankin koskettaa ihan kaikkia näitä liiketoiminta-alueita. Ja ehkä tässä vielä viimeisenä mulle tulee mieleen nämä digitaaliset alustat, erilaiset uudet teknologiset ratkaisut tehdä sitä myyntiä. Ne auttaa osaltaan hyödyntämään paremmin resursseja, optimoimaan niitä. Ja esimerkiksi myynnin kentällä tämä voisi tarkoittaa sitä, että sellaiset rutiinitehtävät, joita myyjät ovat tehneet, niin kun se jää pois, niin myyjille jää aikaa silloin keskittyä siihen asiakkaiden todellisten tarpeiden tunnistamiseen, parempaan asiakasymmärrykseen ja myös totta kai samalla myös niin kuin lisääntyvään ja parempaan asiakaskokemukseen, joka sit ei pelkästään huomioi meitä nykyisiä sukupolvia, vaan myös tulevaisuuden sukupolvia. Pystytään huomioimaan myös niitä tarpeita, joita me nähdään, mitä tulevaisuudessa on. Ja tämmöiset teknologiset ratkaisut auttaa esimerkiksi ennustamaan kysyntää, trendejä, mihin suuntaan maailma on menossa. Ja tämä on myös osaltaan, mä näen, että on myös sellainen kysymys tästä kestävyydestä.
Kyllä. Miten on pakko kysyä? Tämä on niin upeata. Mulla on pitkään ollut jo monta vuotta tämä Suomi kasvuun myynnillä -missio. Ja se just, että tämä sun tarvelähtöisyys, arvot siellä osana tekemistä ja tietysti sidosryhmät. Me ollaan muututtu tähän ekosysteemiseen toimintatapaan ja nythän me ollaan pitkälle ja meidän tutkimus siinä yritysten välisessä myynnissä. Mutta miten Malla sulla henkilökohtaisesti usein tuppaa käymään? Mä oon ainakin itse huomannut, että yhä enemmän, kun ollaan päästy juttelemaan näistä kestävyyteen liittyvistä teemoista, niin alkaa itsekin funtsimaan sitä omaa elämää. Niin miten sulla ihan henkilökohtaisella tasolla kestävyys näkyy sun elämässä? No, mä olen jo useita vuosia tutkinut kollegoni kanssa yhtä viheliäistä kestävyyshaastetta, ruokahävikkiä ja sen vähentämistä ja millaisia ratkaisuja tulisi keksiä alueellisesti, paikallisesti, jopa globaalilla tasolla tämmöisen systeemisen haastavan kestävyyshaasteen ongelman ratkaisemiseksi. Ja kyllä mun täytyy rehellisesti sanoa, että kyllähän tämä ruokahävikki on sellainen asia, joka myös sinne kotiin on mennyt 3 lapsen äitinä. Niin päivittäin yritän omassa elämässäni ja arjessa löytää ratkaisuja sille, etten heitä ruokaa roskiin. Kyllä. Ja mä tunnistan niin hyvin tämän. Ja tämä liittyy oikeastaan myös tämmöiseen niin kuin kaikkeen kuluttajamaiseen toimintaan, mitä tuossa avauksessakin tuli hyviä pointteja siihen, missä meillä todella suomalaisilla on paljon tehtävää. Mutta esimerkiksi vaatevalintoja, niin voi olla iloisempi siitä, että esimerkiksi Uhana Design, niin heillä juuri tuli nyt tämmöinen vaatelainaamo. Ja tänäänkin mä saan iloisesti olla kestävällä teemalla tänään täällä esillä. Eli on monia näitä tutkimuksellisia teemoja mullakin, mitä mä huomaan, että mä alkaa siellä arjessa sitten hyödyntää. No, mutta me ollaan kuitenkin yritysten välisessä tekemisessä ja nostitkin tähän niin kuin tämän digitaalisuuden. Ja tämä on ehkä mun mielestä sellainen tosi tärkeä topikki myös tämän kestävän myynnin johtamisen näkökulmasta. Mä oon huomannut, että välttämättä siellä yrityksissä ei aina ole sitä viimeisintä tietoa siihen, että millä tavalla meidän tulisi sitä digitaalisuutta hyödyntää nyt sitten asiakaskäyttäytymisen muututtua. Ja tietysti nyt tämä COVID-tilanne, missä me ollaan oltu tässä hetkessä, niin on ollut, se on vähän pakottanut itse asiassa meidän toimintaa muuttamaan yhä enemmän sinne niin kuin kestävän myynnin johtamisen suuntaan. Mitä mieltä sä oot tästä, että me ollaan päästy tutkimaan nyt nimenomaan digitaalisia alustoja, kehittyneitä teknologioita myynnissä, niin millaisia niin kuin kestävän myynnin johtamisen näkökulmia sä itse painottaisit? No, sä toit hyvin esiin just sen, että miten me ollaan nyt lähdetty rakentamaan tätä Robins-tutkimusprojektia hyvin laajalta skaalalta tietyllä tapaa. Tässä on monia asioita, joita voisi nostaa esiin. Ja mulle muutama asia tässä tuli mieleen. On sellainen, että ollaan osana tätä Robins-tutkimushanketta myös pohdittu sitä, että tätä digitaalista transformaatiota, jota johtajat tekee ja myyntijohtajat siinä, missä muutkin liiketoimintafunktion johtajat osallistuu, että minkälaisia uudenlaisia tarpeita ja kyvykkyyksiä heillä on tehdä sitä digitaalista muutosta omissa yrityksissään. Ja tämä myös liittyy mun mielestä siihen kestävyyteen, että minkälaisia kestävyyskyvykkyyksiä johtajilla voisi olla. Samanaikaisesti tietenkin operoidaan alueella, joka on meille kaikille ihan täysin uutta. Teknologia kehittyy todella nopeasti. On tälläkin hetkellä tarjolla hyvin monenlaisia erilaisia digitaalisia ratkaisuja myyntiin kohdistuen. Yrityksillä on haasteita löytää ne itselle sopivimmat työkalut ja ratkaisut, joilla voidaan sitä omaa liiketoimintaa edistää ja ottaen tietenkin huomioon sitten muut sidosryhmät. Ja tältä osin mulle tulee mieleen semmoisia, mikä itselle voisi olla semmoinen mielenkiintoinen tutkimusalue, olisi, että miten johtajat voi tukea näiden digitaalisten myyntiprosessien kehittämistä, käyttöönottoa ja parempaa hyödyntämistä. Mitä se data, jota me kerätään, miten sitä voisi hyödyntää, minkälaista liiketoimintapotentiaalia se tuo mukanansa, jotta me voidaan niin kuin vielä paremmin myös lisätä asiakasymmärrystä, asiakaskokemusta ja tietenkin sitä hyvinvointia sitten myös tulevaisuuden sukupolville. Mm.
Aivan upeasti muotoiltu tämä kokonaisuus ja nämä osaamiset. Et mä oon itse ehkä vähän huolissani siitä, että kun pelkästään jos miettii niin kuin myyntiosaamista tänä päivänä ja myynnin johtamista, missä tietysti on niin kuin se lopputulema sitten se kasvanut liikevaihto ja yrityksen menestyminen. Mutta et juuri tämä, että kun meillä on haasteet jo pelkästään tässä niin kuin myyntiosaamisessa, että miten me, niin kuin sä toit, tosiaan sen tarve ja arvon näkökulma ja myös nämä eri sidosryhmät, että kun me ollaan siirrytty tämmöiseen niin kuin ekosysteemimäiseen kokonaisuuteen ja kerroit myös, että kaikki on vastuussa siitä myynnin tekemisestä, niin että millä tavalla me saataisiin niin kuin koko organisaatio mukaan myös niin kuin tähän kestävään myynnin johtamiseen, että aivan samalla tavalla niin kuin se kestävyys tietenkin tulee olla sen koko organisaation asia, jotta päästään sanoista tekoihin, mutta ihan sama tavalla se myynnin täytyy olla ja kuka muu tietää paremmin asiakkaiden odotuksia kuin ne toimijat, jotka toimii tosiaan siinä asiakasrajapinnassa. Ja nythän tämä asettaa ihan uusia jo pelkästään niin kuin kestävä myynnin johtaminen, ihan uusia haasteita tälle onnistumiselle, että millä tavalla me pystytään johtamaan sitä yhteistyötä yhdessä tekemistä, mitä itse asiassa Mari Vals korosti myös tuossa omassa avauspuheenvuorossa omasta meidän yliopistossa tekemisestä. Mutta me jatketaan tästä keskustelua ja mä uskon, että tämän avauksen jälkeen niin otetaan vähän praktista yrityselämä näkökulmaa. Eli meillä pitäisi olla siellä kuulolla Anna Lehtola, Lovian toimitusjohtaja. Eli Anna, kuulethan meitä. Tänne kuuluu, moikka. Upea juttu, hyvää huomenta. Upeeta, Anna, että sä oot mukana ja kerrohan meille, että miten kestävyys liittyy sun arkeen ja mitä kestävä myynnin johtaminen tarkoittaa sinulle? No joo, huomenta tosiaan. Eli mä oon Anna Lovialta ja sekä mun omassa arjessa että sitten työssä, niin se kestävyys tarkoittaa kyllä tosi vahvasti, että unohdetaan semmoinen lineaarinen tekeminen, että otetaan vaan jotain jostain ja sitten se jää tiensä päähän. Vaan palataan niin kuin vahvasti oikeasti semmoiseen kiertävään kiertokulkumalliin. Eli Lovialla me tosiaan hyödynnetään erilaisia ylijäämämateriaaleja, kuten huonekalunahkaa, huonekaluleikkuujätettä design-asusteisiin. Ja meillä se koko tuotantoketju on läpinäkyvä. Ja mä oon vahvasti sitä mieltä, että tänä päivänä niin kuin koko semmoinen sana- ja ajatusroska pitäisi unohtaa, joka kuvastaa just sitä, että joku jää tiensä päähän. Et nimenomaan haluaisin, että ajatellaan niin, että on eri vaiheessa olevia resursseja. Ja tässä kestävässä myynnissä nimenomaan mä näkisin, että tavoitellaan sitä, että ne oikeat resurssit kohtaa just oikeat ihmiset tai tarvitsijat oikeaan aikaan. Ja mitä paremmin se tehdään, niin sitä enemmän totta kai niin kuin yrityksen pitäisi pystyä hyötyyn siitä taloudellisesti. Että semmoista niin kuin mallin muutosta. Joo, erittäin mielenkiintoista. Ja tämä roskatopikki, niin todella, todella hyvä, että puhutaanko me enää oikeastaan, niin kuin onko järkeä puhua roskasta. Hei, jos mennään vielä siihen kestävään myynnin johtamiseen, niin voiko se olla, Anna, kestävää se myynnin johtaminen ja sen kasvun tekeminen? No kyllä mä ehdottomasti uskon niin, että se voi olla kestävää. Et meillä on oikeastaan niin kuin semmoinen strateginen ajatus kokonaan taas muuttunut, eli vahvasti ollaan oltu niin kuin varsinkin kuluttajatuotteissa semmoisessa tuottoa tuotteesta mallissa. Mutta me halutaan ajatella niin, että mitä jos me tehdään tuottoa elinkaaresta, ja sen elinkaaren täytyy nimenomaan olla kaari ja kiertävä, niin silloinhan myynnillä on tosi olennainen rooli, ja niin kuin sanoin, että varmistetaan, että oikeat tahot saa oikeaan aikaan. Ja meilläkin just niin kuin, miten voidaan ajatella sitä tuottoa elinkaaresta, että sillä, että me käytetään kierrätettyjä raaka-aineita, niin me voidaan käyttää sitä jo ihan myyntiargumenttina. Ja toisaalta sitten semmoinen niin kuin tuotteen elinkaaren hyödyntäminen myös rahallisesti, se voi jatkua pitkään ensimmäisen myyntikerran jälkeen. Eli myös ne niin kuin semmoiset perinteiset tuoton mittarit on ehkä tärkeä uudelleen määritellä, mutta sitten kans katsoa sitä, että onko se kaiken tuoton pakko tulla siitä, että myydään lisää mahdollisimman nopeasti. Ja meillä on tosiaan niin kuin kans semmoinen tavoite, että jokainen meiltä ostettu tuote vähentäisi se tarvetta
nimenomaan ostaa lisää muita tuotteita. Että tämäkin laukku, mikä mulla on nyt päällä, niin tätä voi käyttää jopa 6 eri tavalla. Ja tässähän taas sit myynti on niinku tosi vahvasti käsikädessä sen designin kanssa. Et vähän niin kuin Malla tuossa sanoi, että myynti kuuluu kaikille. Ja just pari ihan kiinnostavaa mun mielestä ulkopuolistakin esimerkkiä tästä, niin hiljattainhan kauppoihin tuli esimerkiksi tämmöinen hävikkikarkkipussi. Ja mun ymmärryksen mukaan niin tähän tosi tärkeäseen kestävään hävikkiä vähentävään malliin tuli inspiraatio nimenomaan markkinointi- ja myyntipuolelta. Että hei, tämähän olisi nyt hyvää myyntiä. Ja sitten toisaalta alkuviikosta mä juttelin just Coca-Colan entisen vastuullisuusjohtajan kanssa, ja hän sitten kertoi, että hän on kanssa toiseen suuntaan, että hänen tehtävä oli pitkään inspiroida markkinointi- ja myyntitiimiä siitä, että hei, tämän takia teidän on nyt tosi tärkeä ruveta kehittämään siellä myyntipuolella kestävää viestintää. Että se on todella semmoinen monipuolinen dialogi. Erittäin mielenkiintoista ja voi vitsi, tämä on kyllä todella viehättävää. Useat tutkimukset kertoo siitä, että kasvuyrittäjät ja se lähtökoko sille yrittäjyydelle on se maailman muuttaminen paremmaksi aika usein. Niin Anna, mulla on ihan semmoinen fiilis, että sä oot nyt ihan sillä tiellä muuttamassa maailmaa paremmaksi. Mikä fiilis tästä? Toivottavasti. Yes. Kyllä, siis itse asiassa tästä vielä niin kuin sen verran, että just sanottiin kiinnostavasti, että se ei enää riitä, että me aiheutetaan vähemmän harmia, vaan nyt meidän pitää oikeasti ruveta tekemään hyvää. Ja esimerkiksi Patagonialla on tosi kiinnostava esimerkki tämmöisistä niin kuin regenerative toimista, millä he edistää sitä, että se puuvilla, vaikka mitä käytetään, niin se viljellään sellaisilla tavoilla, että se parantaa sen viljelymaan kuntoa, eikä vähän hitaammin tuhoa sitä. Eli toi on myös semmoinen tärkeä ajatusmallin muutos. Joo, erittäin mielenkiintoista. Malla, sä oot tutkinut myös liiketoimintamalleja. Miltä tämä kuulostaa nyt niin kuin bisneksen näkökulmasta, nämä Lovian valinnat ja tavat toimia? Minkälaisia ajatuksia sulla heräsi tästä? No minähän heti tietenkin kuuntelin tässä, että tässähän on niin kuin selvästi tämmöisessä kestävästä liiketoimintamallista kyse. Eli sellaisesta mallista, jonka avulla voidaan kuvata, johtaa, kommunikoida sitä yrityksen kestävää arvolupausta. Miten sitä luodaan, miten sitä jaetaan eri sidosryhmille. Ja tuossa, mitä Anna tuossa mainitsikin, että se fokus ei ole vaan siinä taloudellisen voiton tuottamisessa, vaan tässä on muitakin osa-alueita, muita ulottuvuuksia, ympäristöllisiä ja sosiaalisia ulottuvuuksia, joita liiketoiminnassa pyritään huomioimaan. Että nämä taloudelliset ulottuvuudet on esimerkiksi kustannussäästöt siinä ympäristöllisissä asioissa, niin on esimerkiksi näiden jätteiden, niin sanotusti jätteen uudelleen hyödyntäminen ja arvon tekeminen sellaisesta, joka perinteisesti on ehkä ajateltu jotenkin olevan sellaista, mitä me halutaan piilottaa tai ei haluta näyttää, niin tämä tuodaankin näkyväksi. Ja se on tärkeä teko, että me työnnetään paremmin resursseja liiketoimintaprosesseissa. Ja mitä Anna tuossa just mainitsi, niin on tämä kierto. Eli mahdollisimman pitkään saadaan materiaalit, eli ne luonnonvarat saadaan pidettyä kierrossa. Niin tämä muuttaa todella paljon maailmaa. Joo. Hei, tämä oli jännä juttu, että kun oli rakentamassa tätä paneelia ja etsin tämmöisiä sopivia yrityksiä, niin aivan muutamia tuli vastaan. Lovia ja Neste tietysti hyvinä esimerkkeinä, kenen kanssa tätä keskustelua halutaan käydä. Mä olisin kysässyt, Anna, sulta, että minkälaisia vinkkejä sä antaisit nyt erityisesti PK-yrityksille, joilla ehkä on mahdollisuus sitten ketterämminkin tehdä näitä kestäviä valintoja ja muuttaa sitä maailmaa, niin kuin te Lovialla teette? Joo, mitä mä oon meidän toimijassa huomannut tosi niin kuin tärkeänä asiana, että se aloitus pitää nimenomaan tulla missiotasolta, ja meillä ihan jopa yhtiöjärjestyksessä jo lukee, että kukaan sijoittaja ei voi ajaa näiden niin kuin ekologisten tavoitteiden ohi, mutta tosiaan missiotasolta, että jos sieltä yritykseltä puuttuu selkeä missio, niin luokaa se nyt, aloittakaa siitä, koska vaan sen avulla voidaan niin kuin nähdä, että mihin suuntaan me ollaan menossa, ja mikä kaiku tällä niin kuin jokapäiväisillä toimilla, mitä me tehdään, niin on. Eli mitä ylempi taso siinä missiossa tavallaan on, niin sitä helpompi on sit elää niiden kestävien
tarpeiden mukaan, jotka saattaa muuttua, eikä jumittua siihen, että meillä on tämä yksi tuote ja me pidetään siitä väkisin kiinni, vaikka se ei enää palvelisi näitä tarpeita ja vaikka siitä olisi haittaa ympäristölle. Eli kun se missio on niin kuin ylätasolla, niin sitten on helppo, sulla on semmoinen turvasatama, mihin tukeutua ja tavallaan pysyä jossain kiinni, mutta että se kuitenkin elää. Ja sitten toinen on ehdottomasti läpinäkyvyys. Ja tässä ehkä semmoinen niin kuin erityishuomio, että valmistahan ei tarvitse olla, jotta sä voit kertoa läpinäkyvästi. Eli on monia kiinnostavia yrityksiä, jotka on kertonut, mihin suuntaan ne on menossa. Ja yleensä se tulkitaan psykologisesti niin, että aivan, eli tämä firma on tavallaan jo tehnyt tämän. Eli se on myös semmoinen, että jos vielä on vaiheessa, sen sijaan, että häpeää sitä omaa tilannettaan ja kieltää sen ja ei ainakaan kommunikoi, niin kertoisi tosi läpinäkyvästi, että hei, tässä me ei ole vielä valmiita, mutta tähän me uskotaan. Niin sillä pääsee jo tosi pitkälle. Ihan mielettömiä vinkkejä kenelle tahansa yrittäjälle ja tietenkin myös vinkkejä isompiin yrityksiin. Kiitos Anna super paljon sun vierailusta johtajuussymposiumissa kestävän myynnin johtamisen teemoissa. Mä uskon, että me liikutaan eteenpäin ja nyt muistutan koko ajan, että tässäkin olisi voinut puuttua vaikka kuinka moneen topikkiin ja jatketaan sitä keskustelua siellä Twitterissä, eli hashtag johtajuussymposium, niin mielellään me tutkijatkin jatketaan siellä ja varmasti meidän yritysvieraat tässä paneelissa. Mutta hei, tässä vaiheessa siirrytään eteenpäin ja kokeillaan, että onko meillä Leena Aarikka Stenroos, meidän professori, kollega Tampereen yliopistolta siellä linjoilla. Kuuluuko Leena? Joo, hyvin kuuluu. Hei vaan kaikille. Hyvää huomenta ja tosiaan terveisiä täältä studiolta. Malla ja Annan kanssa päästiin upeasti alkuun tässä kestävässä myynnin johtamisen teemassa ja oltiin kyllä ihan siellä bisneksen ytimessä yhdistäen tätä kestävyyttä. Leena, kerro, sä oot tutkinut todella paljon näitä teemoja ja oot todella ansioitunut osa-alueella, mistä näkökulmasta sä katsoisit kestävää myynnin johtamista ja mikä siinä on mielenkiintoista? Joo, mä katson ehkä asiaa teknologialiiketoiminnan kannalta, oikeastaan semmoisen niin teknologialiiketoiminnan ihan semmoisen niin välttämättömän kehityssuunnan vinkkelistä näitä asioita. Et mä tosiaan toimin tuotantotalouden professorina Hervannan kampuksella täällä Tampereella ja mun niin kuin tämmöinen tutkimukselliset juuret on teknologialiiketoiminnassa ja B2B-markkinoinnissa, yritysten välisessä markkinoinnissa, mistä on aikoinaan väitellytkin. Mutta sitten samaan aikaan niin itse on ollut ympäristöllinen kestävyys ja semmoinen niin kuin, just tämmöinen niin kuin resurssien viisas käyttö, mitä Annakin tuossa alussa puhui, niin ihan semmoinen niin kuin henkilökohtainenkin semmoinen niin kuin asia, että on kokenut sen tärkeänä, niin sitten on ollut hyvin jotenkin antoisaa, että nyt kun Suomi niin kuin, ja myös globaalisti maailma, kun on kestävyysmuutoksen äärellä, me tiedetään, että aika monet maat ja maan osat niin Aasiassa kuin Euroopassa on herätty kestävyysmuutoksen, on todettu, että näin ei voi jatkua, niin on ollut hienoa, että on voinut olla Suomessakin tässä niin kuin toiminnassa mukana sillä tavalla, että meillä on esimerkiksi semmoinen kiertotalouden katalyytit GIGAT 2025 iso konsortiohanke, jossa yhdessä sidosryhmien kanssa, eli erilaisten yritysten, pienten ja isojen yritysten kanssa, kaupunkien kanssa, ministeriöiden kanssa, niin pyritään aikaansaamaan kestävyysmuutosta ja vauhdittamaan sitä. Ja meidän rooli tietysti yliopistona ja tutkijoina on tuottaa uutta tietoa esimerkiksi siihen, että minkälaista on kestävä liiketoiminta. Sen pitää olla paitsi ympäristöllisesti kestävä, niin sehän täytyy olla myös liiketoiminnallisesti kestävä. Niin siinä on tavallaan sellainen haaste, että tässä kun meidän täytyy harjoitella tätä uutta ajatusmallia ja uusia arvoja, että miten se vaikuttaa sitten, niin kuin Mallakin otti tuossa esiin, niin kuin liiketoimintamalleihin, niin tämä on niin kuin, vielä tarvitaan paljon, vaikka tarvitaan uutta asennetta, niin tarvitaan myös uutta tietoa ja sitten yliopistot ja me tutkijat ollaan sitten tärkeässä roolissa siinä, toki niin kuin yhdessä sitten yritysten kanssa sitä uutta tietoa rakennetaan.
Mutta tosiaan semmoinen niin kuin kestävyysnäkökulma teknologian liiketoimintaan on se oma näkökulma. Tässä on kyllä sellainen miksi mielenkiintoisia teemoja, että kyllä tässä niin mielenkiintoisia tutkimushankkeita, ja tässä Robinsissa, kun ollaan saatu myös Robins-tutkimushankkeessa yhdistää näitä teemoja, niin tämä on ihan mieletön voimavara. Tutkia niitä teemoja, jotka myös tällä hetkellä on sellaisia asioita, joista me emme vielä tiedä, ja tuottaa sitä uutta tietoa, niin mikä voisi olla parempaa. Myynti liittyy vahvasti tietysti siihen, että yrityksissä saadaan aikaiseksi sitä kasvua ja puhutaan tosi tiukasti bisneksestä. Miten sä, Leena, kuvailisit tosiaan kestävyyden roolia tällä hetkellä kasvussa ja myynnin kasvattamisessa, jos mietitään ihan tiedemaailmaa? Joo, ja toi on oikeastaan niin kuin mun mielestä, mitä tässä heti jo alkupuheenvuoroissakin on niin kuin tullut esille, tietyllä tavalla sellainen niin kuin vähän jännittävä ristiriitakin siinä, että miten voi kestävyys ja myynti sopia yhteen? Tai sopiiko ne edes mitenkään yhteen? Että jos me ajatellaan niin kuin liiketoimintaa ihan kokonaisuudessaan, niin jos on kestävän liiketoiminnan, pitää olla kestävää sieltä ihan niin kuin teknisestä kehityksestä myyntiin. Et ihan koko kaikki liiketoiminnan osa-alueet. Mutta myynnin osalta varmaan, koska me ollaan perinteisesti ajateltu, että myynti on jotakin niin kuin lisämyyntiä ja luukuttamista, niin silloin helposti tulee ehkä semmoinen myös semmoinen vähän niin kuin paradoksaalinen, ehkä vähän semmoinen konfliktikin niin kuin mieleen, että voiko myynti edes olla kestävää. Mutta niin kuin tässä on aamulla tullut mun mielestä aika hyvinkin esille tämä, että kun me myydään, kun me ymmärretään, että mikä tuottaa asiakasarvoa, niin silloin niin kuin kestävyys ja myynti sopii oikein hyvinkin yhteen. Eli kun me tunnistetaan ja pystytään täyttämään asiakkaan tarpeet kestävästi, ei myydä turhaa, vaan myydään osuvaa, niin silloin se myynnin kestävyyskin on linjassa. Ja se voi käytännössä tosiaan niin kuin tarkoittaa sitä, mitä on aika kivasti tullut tässä jo esiin esimerkiksi palvelullistumista, eli sitä, että sen sijaan, että myydään tuotetta, niin myydäänkin palvelua. Eli tämä on esimerkiksi sellainen kasvun alue yrityksissä, että sen sijaan, että myydään moottoreita tai valaisimia, niin myydään voimaa tai valoa. Digitalisaatiolla saadaan aika paljon kanssa, niin kuin esimerkiksi asiakkaan tarpeita kartoitettua. Tekoälyn hyödyntäminen on yksi sellainen keino. Meillä on paljon sellaisia erilaisia digiavitteisia keinoja, mitä just esimerkiksi Robins-hankkeessakin, mitä ollaan tässä yhdessä tehty, niin on osana sitä, että et voidaan tunnistaa, mikä asiakkaalle kestävästi tuottaa arvoa. Joo, tämä, jos mä ajattelen heti, mulla heräsi niin monta ajatusta liittyen niin kuin ihan tähän omaan myyntikokemukseen ja usein siihen myyntiin liittyy ja saattaa edelleen tänä päivänäkin liittyä se, että sitten kun asiakas tuottaa ja kysyy vaikka näitä tämmöisiä vastuullisuuden ja kestävyyden teemoja, että no mites teillä tämän tyyppiset, niin vähän Annakin toi tätä näkökulmaa esiin, että siinä helposti myyjälle saattaa tulla siis tämän tyyppinen, että joo, että kyllä meillä sitä ja tätä ja kyllä kun vaan saadaan tämä kauppa aikaiseksi. Ja nythän me tässä yritysten välisessä liiketoiminnassa ollaan menty tosi paljon tietynkin tämä siirtymä tähän niin kuin palvelumyyntiin ja muutenkin tämä, että asiakkaat myös odottaa ja haluaa tämmöisiä niin kuin pitkäjänteisiä kumppanuuksia ja sitä pitkän aikavälin tekemistä. Ja jotenkin mulla tuli semmoinen fiilis nyt, kun tästä topikista on paljon yritysten kanssa viime aikoina keskustellut ja ollaan teidänkin kanssa palloteltu monia näitä eri ajatuksia, niin vähän semmoinen fiilis, että tämä osittain saattaa olla vähän päälle liimattu teema monessakin yrityksessä, että halutaan ehkä enemmän osoittaa, että toimitaan kestävästi, mitä sitten oikeastaan ollaankaan. Niin miten Leena sun mielestä, jos ajattelet nyt sun pitkää kokemusta ja tietysti julkaisuita ja tätä tiedepuolta, niin miten sun mielestä, Anna heitti kyllä tosi hyviä vinkkejä myös tähän, mutta miten sä nostaisit, että minkälaiset toimenpiteet, että miten me saataisiin tämä kestävä myynnin johtaminen sinne arkeen, että millaisia asioita pitäisi siellä yrityksen johtamisessa
liiketoiminnassa strategiatasolla tehdä, jotta se ei ole päälle liimattua myynnissä se kestävyys, vaan ihan aidosti voitaisiin sanoa, että meillä toimitaan myös myynnissä kestävästi siinä asiakasrajapinnassa. Joo, toi on tosi todellista, että tavallaan toisessa päässä, ja se pelkona on tavallaan se greenwash. Mutta yksi sellainen, yksi iso asia ja iso askel on se, että jos yrityksen strategia on kestävä, eli jos se saadaan se kestävyysajattelu yrityksen strategian, niin silloin se saadaan sinne niin kuin jalkautettua kaikkiin liiketoiminnan alueisiin, missä sen sitten pitäisi ollakin. Eli sen pitää, me puhutaan tässä myynnissä, mutta se pitäisi olla siellä sitten ihan niin kuin teknisessä suunnittelussa, teknisessä kehittämisessä, liiketoiminnan kehittämisessä, valmistamisessa, kestävissä jakeluketjuissa ja sitten luonnollisella tavalla myös myynnissä. Mutta sitten jos yrityksen strategiassa on kestävästi ratkaista asiakkaan ongelma, jos yrityksen arvolupaus on kestävyysperiaatteiden mukainen, niin silloin oikeastaan myynti toteuttaa niin kuin sitä yrityksen strategiaa, eli sitä kestävyysstrategiaa, niin se on se yksi keino, että se ei ole päälle liimattua, vaan että se on yrityksen strategiassa. Silloin se jalkautuu sinne päätöksentekokriteereihin, niin kuin Anna mun mielestä hyvin niin kuin kuvasi. Että se on niin kuin päätöksentekokriteereissä, että kuka voi tehdä mitä, mikä on hyväksyttyä toimintamallia yrityksissä, mikä on yrityksen arvot ja mikä on yrityksen kulttuurit. Ja totta kai myös se, että minkälainen tarjoama yrityksellä, että mihin se koko liiketoiminta rakentuu. Joo, aivan erinomaista. Ja Malla ja Leena, te tiedätte, että miten tärkeä mulle on aina tämä ihminen ja se, että se myyjäkin on ihminen ja se johtaja on ihminen ja nämä johtajuuden teemat. Ja jotenkin sen lisäksi, nyt kun puhuttiin tuossa alkuun näistä kyvykkyyksistä sekä digitaalisista että kestävyyteen liittyvistä, niin jotenkin itselle tuli semmoinen niin kuin vahva fiilis siitä, että apua, että nyt jos koskaan me tarvitaan sen lisäksi, että meillä tietysti nyt on sitä ihan substanssiosaamista myös kestävyyden ja tämän digitaalisuuden asiakaskäyttäytymisen muutoksen näkökulmasta, niin ihan erilaista ja uudenlaista ekosysteemit tähän mukaan. Meidän pitäisikin toimia tiimeinä ja siellä on yhä useampi sidosryhmä mukana myös tekemässä sitä myymistä ja ostamista. Mutta me ollaan entistä enemmän siinä, että meidän pitää saada koko organisaatio mukaan ja tämmöinen niin kuin johtajuuden osaaminen ja se, että millä tavalla nyt esimerkiksi tämä kestävää kehitystä edistävä liiketoimintastrategia saadaan jalkautettua. Et me tarvitaan niin kuin koko organisaatio. Malla kertoo, että kaikki myy tänä päivänä, niin ihan samalla tavalla me tarvitaan se koko organisaatio, että se tulee olla niin kuin ihan jokaisen agendalla. Upeita nostoja, Leena sulta. Näistä tulee niin paljon ajatuksia koko ajan tähän topikkiin liittyen, että huhhuu. Hei, mä uskon, että me voitaisiin tähän itse asiassa meidän upeeseen keskusteluun ottaa myös yritysnäkökulmaa mukaan. Eli jää Leena säkin vielä linjoille ja otetaan Lauri Marja-aho Neste Oyjiltä. Hän toimii Key Account Managerina Nesteellä ja Lauri, oothan sä siellä kuulolla? Täällä ollaan, Pia. Kiitos paljon, kun pääsin mukaan tähän mahtavaan paneeliin. Aivan mahtavaa, että meillä on siis niin kuin oikeasti tämmöistä niin kuin myynnillistä osaamista myös mukana tässä paneelissa. Teitä on helppo seurata mediassa ja muutenkin ilolla ja ylpeydellä suomalaisena seurata näitä niin kuin kestävän kehityksen teemojen niin kuin edistämistä siellä nimenomaan yritysten välisessä kaupassa ja muutenkin siinä teidän tekemisessä. Että varmaan kuulosti aika tutulta nämä osa-alueet, mitä tässä nyt Malla ja Anna ja Leenakin on nostanut. Mutta mites teillä johdetaan Lauri, myyntiä kestävästi ja mitä sä itse ajattelet tästä teemasta? Kyllä mä aika paljon rupean sanomaan sitä samaa vähän, mitä hienoin ostoi Leenalta on tullut ja Annalta on tullut. Että kyllä mä näen, että meilläkin se just lähtee siitä, että se on yhteinen teema koko organisaatiossa. Että ei se ole pelkästään myynti, vaan se on niin kuin arvo, minkä jokainen nesteläinen pystyy allekirjoittamaan ja mikä on sitten vaikuttanut tähän kasvustrategiaan, mikä meillä on ollut. Oli se sitten siitä, että kuinka paljon meillä on
meillä on henkilöstöä innovaatiopuolella ja että missä kohtaa me tehdään investointipäätökset. Se on juurtunut siihen niin kuin yritys-DNAhan. Ja silloin, kun me tässä onnistutaan, niin sitten se on itse asiassa aika kunnia-asia olla siellä myyntirajapinnassa viemässä tätä kestävyyttä eteenpäin. Eli just se, että se ei ole pelkästään myyntiä, vaan se on koko organisaatio, mikä tuo sen viestin sieltä esille. Joo. Minkälaista, Lauri, sitten se kestävä myynti on teillä? Avaa vähän sitä, että mitä se oikeastaan niin kuin tarkoittaa. Toimitte upeasti ja asiakkaat tykkää ja se onnistuu, niin miten se näyttäytyy? Minkälaisia topikkeja sieltä niin kuin nousee siellä asiakasrajapinnassa? Miten se näkyy tämä kaikki, kun se strategia on jalkautunut? Joo, sanotaan, että meillähän, me ollaan aika usein esillä sen takia, että me ollaan maailman suuri uusiutuva dieselin tuottaja. Eli meillä on se tuote, mikä on tietenkin hieno juttu ja me ollaan tosi ylpeitä siitä. Mutta silloin, kun me mennään siihen myyntityöhön ja siihen myynnin johtamiseen, ja kun me työskennellään asiakkaiden kanssa, niin mä näen, että siinä on tosi paljon enemmän ja lisätasoja vielä, mitä me halutaan saavuttaa asiakkaiden kanssa. Esimerkiksi se, että raaka-aineet on vastuullisesti hankittuja ja se tuotanto on ympäristöystävällistä ja se, että miten me saadaan se tuote sinne asiakkaalle ja semmoiset palvelut, mitä me voidaan lisätä siihen. Esimerkiksi, että me pystytään meidän toimitusketju, vähän niin kuin Anna sanoi, että lisäämään sitä läpinäkyvyyttä. Eli voidaan sanoa, että mistä se on hankittu raaka-aine, mitä reittejä se on kulkenut ja miten se on päätynyt asiakkaiden tankkeihin ja sitä kautta vaikka niin pystyy laskemaan sen, että kuinka paljon CO2 vähenemään he on pystynyt yhdessä meidän kanssa tuottamaan versus fossiilinen referenssi. Eli tällaiset niin uudet tavat ajatella sen tuotteen lisäksi ja tosi paljon sitä. Ja kyllä mä nostaisin sitten vielä sen, että kestävyys on kuitenkin sen verran tuore aihe, mitä meidän pitää tuoda esille, niin aika paljon, voisiko sanoa, että se on semmoista ajatusjohtajuutta vielä. Eli molempiin suuntiin on se sitten niin kuin meiltä asiakkaalle ja viedään sitä tietotaitoa, mitä meillä on. Mutta myös se, että voidaan tuoda se asiakkaan tarpeet myös omaa organisaatioon. Ja just kyky siihen, että pystytään mukautumaan siihen, että mitä se asiakas oikeasti tarvitsee? Ei meillä ole sitä vastausta vielä ennen kuin me ollaan keskusteltu heidän kanssa. Eli niin kuin vastavuoroisuutta. Joo, tässä näkyy todella hyvin muuten, mitä ollaan tässä meidän yhteisessä tutkimushankkeessa myös Robinsissa löydetty, että miten tärkeä itse asiassa sen asiantuntijarooli on tässä myynnissä tänä päivänä. Et nyt jo pelkästään, että jos ajattelee, että sä olisit niinku myynnillisellä taustalla, niin nämä teemat, mitä sä Lauri tässä nostit esiin, niin kyllä pikkusen vaatii kyllä harjoittelua että siis tämmöinen luukutusmyynnin aika on ohi ja mun mielestä on niin upeeta, miten sä tuot nyt esiin tätä. Et nythän me ollaan juurikin, että puhutaan niistä palveluista, asiakkaan auttamisesta. Siinä on monia kompleksisia elementtejä, että ilman, että me käydään sitä keskustelua, niin me ei voida tietää edes, että mikä se paras ratkaisu sille asiakkaalle on. Pakko muuten kysyä, kun Suomessakin on hyviä esimerkkejä tämän tyyppisestä organisaatioista, jotka itse asiassa asiakkaan kautta kehittää sitä omaa liiketoimintaa. Että aina kun tulee nyt uusia ideoita ja säkin kerroit, että miten se tieto sitten niin kuin sieltä myynnistä tuodaan takaisin sinne omaan yritykseen, niin onko teillä ollut asiakkaat tässä teidän niin kuin liiketoiminnan kehittämisessä, palveluiden kehittämisessä, kuinka tiiviisti mukana tässä vuosien varrella? On ollut ja kiva ollut huomata sellaisia niin kuin uusia konseptejakin, mitä voidaan tehdä. Eli vaikka tämmöisiä sprinttejä, joissa otetaan asiakas mukaan ja ilman, että on se valmis konsepti, mitä mentäisiin niin sanotusti lukuttamaan sinne asiakkaalle, vaan se, että on se puolivalmis idea. Mutta se, että siitä saadaan se paras arvo asiakkaalle, niin me tarvitaan heidät mukaan siihen. Joo, kyllä. Leena, tuuhan säkin vielä mukaan tähän keskusteluun, koska nyt
te olette tehneet myös aika lailla yhteistyötä Laurin kanssa, ja jos miettii tätä niin kuin tutkimuksen kautta yrityksen toimintaa ja kestävyyttä, niin miten Leena sun mielestä kestävyys näkyy nimenomaan nyt sitten näiden topikkien kautta siellä tutkimuksessa, mitä Lauri toi esiin? Ootsä Leena siellä kuulolla vielä? Joo, olen täällä. Yes. Vähän niin kuin tuossa Lauri ottikin esille, niin se kyllä näkyy, että yritykset on, tai niiden on ollut on pitänyt herätä tähän niin kuin muutoksen äärelle. Tuo painehan tulee yrityksiin aika monesta suunnasta nyt, ja tulee myös niin kuin enenevässä määrin. Eli lainsäädäntö muuttuu, se muuttaa yritysten toimintaympäristöä, ja fiksu yritys toki sitten on lähtenyt jo muuttaa liiketoimintaansa jo hyvissä ajoin. Se lähtee asiakkaista, se lähtee sieltä, mitä Laurakin kuvasi tuossa, että sitten on jo tämmöisiä yhteiskehittämisprojekteja, että tavallaan kehitetään asiakkaiden tarpeisiin uudenlaista tarjoamaan uudenlaisia arvolupauksia, kestävämpiä arvolupauksia, että se on kestävää myös siellä asiakkaan omassa kontekstissa ja myös asiakkaalle on kestävä. Ja osinhan se tulee myös se paine sieltä niin kuin ihmisten omasta ymmärryksestä ja myös niin kuin asiantuntijoidenkin ymmärryksestä. Sekin on ollut itse asiassa aika jännä tässä niin kuin tutkimuksen kautta huomata, että miten se paine tulee myös yritysten sisältä, että minkälaisessa, niin kuin esimerkiksi Lauri sanoi, että sä sanoit tuossa, että miten että minkälaisessa talossa ollaan töissä, tai jotenkin tavalla, että jokainen asiantuntija edustaa sitä omaa organisaationsa, niin kyllä jokainen haluaa olla sitä omasta työpaikastaan ja paikastaan ylpeä, että asiantuntijatkin alkaa olla niin kuin kriittisiä siinä, että minkälaisessa organisaatiossa he työskentelee ja minkälaiseen organisaation osaamisensa tuo, on se sitten tekninen kehittäjä tai myynnin edustaja, että edustaako yrityksen arvot sitten niitä omia arvoja. Niin tässä kentässä niin aika monet yritykset on niin kuin muutoksen äärellä ollut. Toiset on jo aika pitkällä, niin kuin Neste ja Lovia on tässä niin kuin hyviä esimerkkejä sellaisia, että niin kuin on jo semmoinen iso strategiamuutos tehty ja se näkyy kaikissa liiketoiminnan osa-alueissa. Ja sitten on paljon yrityksiä, jotka harjoittelee. Et meillä on esimerkiksi tuossa GIGAT 2025 -hankkeessa, nähdään se, että Suomessa on paljon yrityksiä, jotka on tehnyt kestävää liiketoimintaa ja kestävää myyntiä ja jo pitkän aikaa, mutta ei välttämättä niin kuin ole nimilaputtanut sitä. Ja sitten osa taas on niin kuin ottanut uutta suuntaa. Mun mielestä Nestekin on hyvä esimerkki siitä, että olette ottanut niin kuin uuden suunnan fossiilisista kestäviin. Joo. Että on paljon yrityksiä, jotka myös ottaa tämän uuden suunnan. Aivan niin mahtavat niin kuin tiivistykset vielä tähän topikkiin. Ja itse asiassa mä haluaisin Laurille esittää vielä yhden kysymyksen. Ja tiedättekö te, että tuolla käy ihan mieletön kuhina tuolla chatin kautta. Eli sinne on tullut tosi monta kysymystä. Eli me voitaisiin muutama chattikysymys ottaa myös tähän väliin. Eli voi olla nimittäin, että sieltä tulee sellainen kysymys, minkä mä olisin Laurilta nyt sitten kysynyt. Mitä Silkka siellä kiitos chatissa paljon, tapahtuu? Kiitos paljon kysymyksistä ja mielipiteistä. Oikeastaan ensimmäisenä heitetään tällaista palloa yleiseen keskusteluun. Kuten Sarasvuo sanoo, markkinointi synnyttää arvoa tyhjästä, myynti neuvottelee ehdot ja palvelu suojelee katetta. Markkinoinnin pitäisi siis siirtää arvo muovisista kertakäyttötuotteista kestäviin, korjattaviin ja kierrätettäviin tuotteisiin. Tässä huudetaan markkinoinnin perään, että se on markkinoinnin tehtävä. Tässä on lisäksi sitten vielä kysymyksiä, mitä on tullut, joten jätän nämä sinulle, mutta tuossa pientä palloa peliin. Aivan mahtavaa. Siis kiitos näistä chattikysymyksistä, koska näihin me halutaan ehdottomasti vastata. Ja mun mielestä me voitaisiin ihan ensimmäisenä ottaa tätä markkinoinnin roolia, koska nythän meillä tässä on tämmöinen mielenkiintoinen tilanne, että esimerkiksi Robins-tutkimushankkeessakin niin tutkimme asiakkaiden ostokäyttäytymisen muutoksen pohjalta nyt sitten niitä vaateita, mitä tämä asettaa sille myyntiorganisaatiolle. Ja itse asiassa nythän me ollaan tässä johtamisen näkökulmassa, ja tietenkinhän tässä myös on tärkeää puhua siitä markkinoinnista. Leena, B2B-markkinoinnin tutkijana olet aloittanut myös sun tutkijan uraani, mitä sä sanoisit tähän kysymykseen?
Toistatko sä vielä ihan, mikä se oli se ihan? Eli juuri tämä näkökulma, että vähän niin kuin, että mikä se B2B, että niin kuin, eikö markkinoinnilla pitäisi, me ollaan nyt tässä kestävän myynnin johtamisen paneelissa, ja, mutta missä se markkinointi luuraa? Joo. Onko markkinoinnilla roolia tässä ollenkaan? Joo, on siis, ja itse asiassa myynti ja markkinointihan usein on niin kuin aika linkissäkin, että markkinointi ja myynti on molemmat siellä niin kuin asiakasrajapinnassa ja avaa kanavaa yrityksen ja asiakasrajapinnan välillä, niin joo, ja niinhän se onkin, että jos mä ajattelen, että markkinointihan tekee asioita haluttavaksi, sehän on, niin onhan se niin kuin markkinoinnin rooli on myös tehdä niin kuin kestäviä asioita haluttavaksi. Ihmiset puuttuu väliin ihan niin kuin tietoa. Eli niin kuin markkinoinnilla me voidaan muuttaa ihmisten tietopohjaa, että mitä ihmiset haluaa, miksi niiden kannattaisi haluta, mutta myös sitä, että myös näitä niin kuin mielikuvia, että mitä me halutaan. Et markkinointi on itse asiassa, kun markkinointia käytetään oikein, niin me voidaan silläkin itse asiassa auttaa kestävyysmuutosta, että me voidaan tehdä kestävät ratkaisut haluttavammiksi. Kyllä, jes. Lauri, miten teillä, mä ajattelin, että sä oot niinku siellä myynnissä ja tää on muotoutunut tää myynnin tekeminen, että siellä on tänä päivänä tosi paljon myös näitä ehkä ennen vanhaa ajateltiin markkinoinnillisia elementtejä, on tärkeä asiantuntijana esimerkiksi rakentaa sisältöä sinne yrityksen verkkosivuille, olla mukana siinä julkisessa keskustelussa, mitä voidaan ajatella, että on aikaisemmin ehkä ollut enemmänkin sitä markkinoinnin roolia, niin miten sä, Lauri, kuvailisit tätä topikkia, että minkälainen rooli markkinoinnilla on niin kuin sun työssä? Miten se näkyy Nesteellä, tämä markkinoinnin ja myynnin yhteistyö nyt tässä, että toimitte kestävän kehityksen edelläkävijöinä? Kyllä minusta tuntuu, että markkinointi on olennainen osa sitä myyntityötä. Ja mä itse toimin tukkumyynnin puolella. Ja mä näen sen etenkin sellaisena, että ilolla huomaa, miten kuluttajien arvot ja vaatimukset on mennyt tähän kestävän kehityksen suuntaan. Ja sitten miten se heijastuu esimerkiksi meille on se, että siinä kohtaa, kun meillä on tuote ja palvelut, miten me pystytään tuomaan tätä CO2-vähenemää tai ympäristöystävällisyyttä tämmöisille aloille, kuten liikenteen polttoaineet. Niin markkinoinnilla on tosi tärkeä osa siinä, että päästään sinne loppukäyttäjille saakka ja saadaan sen viesti siitä, että hei, tällainen tuote on olemassa. Eli kyllä ne edelleen käsi kädessä menee ja todella tärkeä osa tätä kestävyyttä myös tuoda julki. Jes. Ja tässä näkyy nyt tosi hyvin myös se, että mistä puhuttiin tästä yhteistyöstä, mistä tämä koko aamu lähti liikkeelle, sen yhteistyön merkitys, sen korostaminen. Eli ei voida enää ajatella siilomaisesti, että toimitaan siellä poteroissa, että hei, nyt mä haluan keskustella niiden markkinoinnin ihmisten kanssa, asiakkaan ja nyt niiden myynnin ihmisten kanssa, vaan että eihän asiakasta kiinnosta, että mikä niin sanotusti yksikkö siellä on nyt tuottamassa palvelua, vaan se tarve ja arvonäkökulma, mitä sä nostit malla jo heti ensimmäisenä, niin sehän näkyy siellä asiakkaiden odotuksissa. Eli ei ole niinkään kyse siitä, että kuka sitä toimintaa tekee, vaan että nimenomaan se organisaatio pystyy tuottamaan mahdollisimman hyvää asiakaskokemusta. Ja nyt nämä kestävyyden teemat on tietysti todella vahvassa linkissä myös tähän niin kuin asiakaskokemukseen ja siihen, että millä tavalla mä koen, että esimerkiksi nämä kestävyyden teemat näkyy siinä mun esimerkiksi vuorovaikutuksessa siinä ostamisen matkalla niissä eri vaiheissa, huolimatta siitä, onko mä tekemisissä sen botin kanssa vai onko mä tekemisissä ostamisessa markkinoinnin, myynnin kanssa, se pitää olla todella mutkaton se asiakkaan polku. Hei, tässä vaiheessa mä kiitän Lauria ja Leenaa tosi paljon ja mahdollisesti vielä tässä keskustellaan paneelin aikana, mutta nyt me siirrytään eteenpäin. Eli me saadaan ihan pian linjoille Tampereen yliopiston innovaatiojohtaja Taru Pilvi. Ja itse asiassa Taru on lähtökohtaisesti kertonut myös mediassa, että myynti luo kasvua, mutta on hirveän hankalaa nähdä, että koska myynti luo kasvua, että miten se voisi olla niin kuin kestävää, koska tämähän tarkoittaa sitä, että se kuluttaminen lisääntyy. Ja
sen takia ihan mahtavaa, että meillä on itse asiassa nyt se hetki, kun sä pystyt sieltä linjojen kautta päästä myös mukaan, eli osallistujat halutaan myös tähän keskusteluun, ja meillä on itse asiassa tulossa ensimmäinen äänestys tässä paneelissa, ja pääset äänestämään siitä asiasta, että millainen myynnin johtaminen on kestävää. Ja ihan justiinsa tulee sulle näkyviin siihen näytölle vaihtoehdot, eli mitä ollaan siihen asetettu, eli käy klikkaamassa sitä oikeaa vaihtoehtoa, mikä sun mielestä on totta. Ja on ihan mahtava kohta kuulla, minkälaisia ajatuksia siellä ruudun toisella puolella on. Mutta nyt me otetaan Taru mukaan sillä aikaa, kun äänestelette siellä ruudun toisella puolella. Eli tervetuloa Tampereen yliopiston innovaatiojohtaja Taru Pilvi mukaan keskustelemaan kestävästä myynnin johtamisesta. Kiitos Pia ja ihan mahtavaa saada olla mukana tässä paneelissa. On ollut vaikea seurata täällä hiljaa ruudun takana, tämä on ollut niin ihanaa keskustelua. Joo, ennen kuin saadaan noita ihan tuloksia tuohon ruutuun, niin millainen myynnin johtaminen sun mielestä, Taru, voisi kuitenkin olla kestävää vai onko se niin, että lähtökohtaisesti ei voi olla? Joo, ihanaa. Pitää paikkansa, että mä oon sanonut näin, että lähtökohtaisesti kestävintä myynnin johtamista olisi se, että se tehtäisiin tosi huonosti ja se myynti ei lisääntyisi, koska erityisesti jos ajatellaan niin kuin kulutustavaroita, niin on aika vähän niitä asioita, mitä tässä maailmassa tarvittaisiin lisää ja minkä kulutusta lähtökohtaisesti pitäisi lisätä. Ja siinä mielessä niin, siinä on niin kuin dilemma, niin kuin tässä moni on jo sanonut, että miten tehdään kestävästi jotain, mitä lähtökohtaisesti pitäisi vähentää. Kuitenkin minusta tässä on ollut ihania esimerkkejä nyt yrityksistä, joissa se on ihan siellä ytimessä, niin kuin esimerkiksi Lovia, mä tykkäsin tosi paljon tästä Annan, että siirrytään lineaarisesta ikään kuin tämmöiseen ympyrämalliin, jossa jos ajatellaan sit sitä niin kuin myynnin johtamista, niin sen tavoite olisi vaan pyörittää sitä ympyrää mahdollisimman vauhdikkaasti. Ja tietysti moni siellä nyt ehkä yrityskuulijoista ei välttämättä ole niin onnekkaassa tilanteessa, että siellä omassa yrityksessä tämä kaikki toiminta olisi jo viety sinne strategian ytimeen ja se muutos olisi lähtenyt käyntiin. Ja ehkä ensisijassa mä näenkin, että kestävä myynnin johtaminen on ennen kaikkea muutoksen johtamista. Meillä malla tulee sieltä Leadership for Change-ohjelmasta ja musta se on niin kuin ihan oikea paikka kestävälle myynnin johtamisen ajattelulle. Eli jos siinä teidän yrityksessä tämä muutos kestävyyden suuntaan ei ole vielä lähtenyt käyntiin, niin mun mielestä myynti, jos kuka on niin kuin se oikea taho ottamaan siitä vahvasti sen pallon haltuun, jo turvatakseen sen yrityksen tulevaisuuden, koska on tosi vaikea keksiä yhtään alaa, jossa kuluttajilla niin kuin se kestävyyden merkitys valinnoissa jotenkin vähenisi ajan myötä. Me ollaan ison murroksen kynnyksellä ja se vaatii vahvaa muutosjohtamista. Yes. Ja hei, me ollaan saatu nyt, Taru, tänä aikana myös tuolta yleisöstä vähän kommentteja siihen liittyen, että millainen myynnin johtaminen on kestävää ja todella mielenkiintoista. Eli näyttää siltä, että siellä on todella suuri merkitys juuri tällä strategian näkökulmalla. Eli myynnin johtaminen on kestävää, kun se on osa yrityksen strategiaa ja sen lisäksi myynnin johtaminen on kestävää, kun se on ylimmän johdon agendalla. Mutta tämä strategia nousee tosi vahvasti ja nyt Malla, kun sä oot ollut kuulollakin näissä nyt sekä Lovian esimerkkeissä, Annan esimerkkeissä, Nesteen, Lauri esimerkiksi, Laurin kertovassa ja nyt mitä Taru kertoi tästä topikista, niin onhan tämä meidän, eikö aika lailla tämä strategia noussut koko ajan arvoa arvaamattomaan nyt se, että oikeasti päästäisiin kestävässä kehityksessä sanoista tekoihin. Mutta tokihan, kun se on siellä strategiassa, niin puhutaan myös, että se ylimmän johdon rooli on kyllä todella merkittävää. Että millaisia ajatuksia sulle herättää? Meillä on yleisö tosiaan sitä mieltä, että kun myynnin johtaminen on kestävää, kun se on osa yrityksen strategiaa. No, tässä oli tosi monta hyvää pointtia. Ensimmäisenä Tarulle tästä muutosjohtamisesta olen aivan täysin samaa mieltä, että kyseessä on niin kuin suuren muutoksen, murroksen johtaminen. Ja se vaatii uudenlaista osaamista, uudenlaista kyvykkyyttä, rohkeutta, uskallusta kokeilla, uskallusta ottaa virheitä ja erityisesti oppia niistä.
jotta me päästään siihen tilanteeseen, että me pystytään aidosti toimimaan yhteistyössä eri sidosryhmien kanssa ja aidosti kommunikoimaan sitä yhteistä ja samaa viestiä. Että niin kuin tässä tuli, tästä Leinakin mainitsi vähän tätä greenwashia ja näitä muita, että kestävyys on tosiaan strateginen asia. Se ei ole vaan joku päälle liimattu asia, joka on yhden liiketoimintafunktion tehtävä. Ei missään nimessä. Juuri näin, miten Lauri ja Leena ja Anna ja Tarukin toi esille. Tämä on strateginen asia. Tämä on johdon asia myös vahvasti viestiä ja jalkauttaa tätä läpi koko organisaation. Joo. Minkälaisia ajatuksia sulle herää, Taru, nyt vielä näistä tuloksista ja juuri sen strategian? Mä ehkä säkin, kun kuuntelit tässä jo, että mitä täällä keskusteltiin näistä teemoista, niin huomasit, että se strategia nousi tosi vahvasti. Mutta mitä ajatuksia siitä, että yleisö on myös tätä mieltä? Mutta sitten kuitenkin, jos ajatellaan tätä kuluttajanäkökulmaa, että oltiin sitä mieltä ihan alussa, ekassa äänestyksessä, että me ei tehdä kuitenkaan tarpeeksi niitä kestäviä valintoja. Joo, mun mielestä tietysti hirveän looginen tulos. Ehkä se, mitä itselle niin kuin herää tuosta, että en mä toivoisin, että tämä ei niin kuin, ikään kuin semmoisissa tilanteissa, joita kuitenkin yrityksissäkin on, jossa se ei ole siellä vielä yrityksen strategiassa tai välttämättä vahvasti ylimmän johdon agendalla, niin ei niin kuin tavallaan heittäydyttäisi sen varaan, että ei me voida tehdä mitään, vaan rohkeasti uskallettaisiin ottaa ihan niitä pieniäkin askelia. Tämä tuntuu helposti niin isolta asialta, ja me ollaan puhuttu niin kuin isoista muutoksista, ja on niin kuin helppo ihastella vaikka Loviaa, jossa koko liiketoiminta on rakennettu sen varaan, että raaka-aineet kiertää, mutta että, kuitenkin siellä myynnissä on niin kuin paljon askeleita, joita voi ottaa ilmankin, että se kestävyys on ylimmän johdon agendalla tai strategiassa. Ajatellaan ihan niitä käytännön toimenpiteitä, mitä myyntiin esimerkiksi liittyy. Mulla on itsellä elintarvikealan tausta, ja siellä niin kuin edelleen myynti paljon tapahtuu isoissa kansainvälisissä messutapahtumissa, joka tuntuu vähän, että no, on ymmärrettävää, että joskus ennen muinoin ihmiset matkusti pitkiä matkoja kerran vuodessa syömään yhdessä ruokaa jonnekin ja maistelemaan, mutta kyllähän nykyaikana on niin kuin muitakin tapoja, paljon kestävämpiä tapoja toteuttaa tällaisia juttuja, ja kyllä siellä on niin kuin tavallaan sitä valinnanvapautta muuttaa niitä omia tekemisiä kestävämpään suuntaan, vaikka se vielä ei olisi isosti siellä ylimmän johdon agendalla, että mä niin kuin kehottaisin ja toivoisin rohkeutta niihin pieniin askeliin, pieniin muutoksiin, ja sitä kautta niin kuin näyttää esimerkkiä sillä omalla toiminnalla, kunnes sitten saadaan ylimmän johdonkin strategiaan tai yrityksen strategiaan nämä asiat. Et älkää pysähtykö ja odottako sitä, jos se tilanne ei ole vielä tämä. Joo. Aivan ihana, aivan ihanasti niin kuin rakennettu tätä, ja niin Malla, sä haluat kommentoida vielä tähän. Joo, mulla tuli tästä vielä mieleen, mitä Anna tuossa mainitsi, että me ollaan, ja sama myös Lauri, että me ollaan uuden asian äärellä. Ja jos se suunta semmoinen, että me näytetään, että tätä me tullaan tulevaisuudessa tekemään, tätä me halutaan tehdä, tätä me nähdään, että meidän asiakkaat tänä päivänä, mutta myös tulevaisuudessa haluaa näitä tehdä, niin tämä on myös semmoinen, mikä tuli vaan tässä Tarun puheessa esille, että vielä korostan juuri tänne, että sekin on jo tärkeää, että me uskalletaan niitä pieniäkin askeleita ostaa, me uskalletaan nähdä, että tämä on sen suunta, johon me halutaan mennä. Me ei välttämättä tiedetä, mihin tämä prosessi meitä vie, mutta me halutaan lähteä sille polulle. Joo, ja täällä itse asiassa mä nostankin tähän hetkeen, sopii tosi hyvin. Kiitos tästä chattikysymyksestä. Eli nyt täällä huolta herättää chatissa ja keskustelua on todellakin tästä COVID-tilanteesta. Ja täällä on tämmöinen kysymys, että millaisia näkemyksiä puhujilla on vaikeista muutostilanteista ja taloudellisista ulottuvuuksista, kun liikevaihdosta lähtee 50%. Ja nyt Taru, sä vähän sivusit tätä jo tässä messuasiassa ja se, että millä tavalla meidän kannattaisi nyt sitä esimerkiksi tunnettuutta lisätä. Tässä saattaa vähän tulla myös näitä markkinoinnillisia topikkeja esiin, mitä peräänkuulutettiin tuossa toisessa chattikeskustelussa. Mutta että juuri tämä, että COVID on varmasti monta
yritystä todella laittanut ahtaalle ja on todella joutunut miettimään, että miten me tällä hetkellä toimitaan. Mutta Taru, sulla on tosi pitkä kokemus ennen tätä yliopistouraa, niin tosiaan PK-yrityksistä. Ja miten, jos ajatellaan nyt tätä myynnin, kestävää myynnin johtamista ja kestävää myynnin tekemistä, niin minkälaisia vinkkejä, sä vähän aloititkin jo tuossa tästä messuista puhumisesta, mutta voisit antaa nyt tässä hetkessä, millaisia ajatuksia sulla herää? Liittyykö se sitten tähän johtajuuspuoleen myynnin tekemiseen, mutta mitä sulla ajatuksia tähän teemaan? Ai että, iso kysymys, ja voi kun olisikin viisautta auttaa niitä yrittäjiä, jotka on tässä tosi ahtaalle joutunut. Ehkä se, minkä on niin kuin itse tosi läheltäkin nähnyt, niin kyllähän tämä COVID-tilanne, niin tämä antaa niin kuin tietyllä tavalla, kun tämä on niin kuin järkyttänyt ja sekoittanut tätä pakkaa niin vahvasti, niin tämä antaa niin kuin tosi hyvän mahdollisuuden nyt lähteä tekemään niitä asioita täysin eri tavalla, koska se muutos tulee niin kuin niin läpitunkevasti joka puolelta. Ja toki se vaatii sen, että siellä on vähän takataskussa niitä ajatuksia, että no mitä sitten lähdetään muuttamaan. Toki nämä on itsestään selviä, että matkustamisen vähentäminen ja muut tässä kehittyy, digitaaliset toimintatavat ihan huikealla tavalla, mutta kyllä tämä niin kuin pakottaa kokeilemaan lähes kaikkea. Ja nyt monet yritykset on niin kuin siinä tilanteessa, ei ole enää mitään menetettävää, ja silloin ehkä sieltä löytyy sitä ponnahduslautaa ja rohkeutta sitten kokeilla niitäkin asioita, jotka välttämättä ei ole ollut helppoja toteuttaa silloin, niin kun kaikki menee hyvin. Joo. Niin, Mun on pakko jakaa kans tähän, niin kuin sanoit, niin todella isoja kysymyksiä sieltä chatista. Kiitos näistä, ei päästä tällä puolella helpolla. Mutta esimerkiksi jotenkin tuntuu, että nyt me ollaan päästy tässä Robins-tutkimushankkeessa, jossa myynnin johtamista myös tutkitaan, niin pohtimaan ja haastattelemaan tietysti yrityksiä, tämmöisiä kansainvälisiä menestyjä, kansainvälisellä tasolla toimivia menestyjä yrityksiä, suomalaisia sellaisia, tavoista toimia. Ja mulla oli esimerkiksi yksi tämmöinen todella mielenkiintoinen keskustelu tämmöisen niin kuin terveysteknologia-alan yrittäjän kanssa, joille oli tullut nimenomaan tämän covidin myötä viime keväänä se muutos, että kun he olivat tätä todella isoa laitetta, jota myyvät sitten terveysteknologia-alan puolella, niin aina kuskanneet eri paikkoihin, esimerkiksi Jenkeissä ja sairaaloihin. Niin nyt sitten oli ollut oikeasti pakko kokeilla, innovoida, pohtia, miten me voitaisiin tässä tilanteessa toimia. Ja he olivat digitalisoineet koko tämän polun, että asiakas saa sen kokemuksen siitä heidän tuotteensa ja palvelunsa käyttämisestä. Ja siis tämä oli ihan mieletön esimerkki siitä, että miten ihan oikeasti, että otetaan koko jengi mukaan, pohditaan apua, mitä me tehdään, ja yhtäkkiä se liikevaihto näyttää niin kuin ihan mieletöntä nousukäyrää. Että tämä todella niin kuin tarvii myös, tietysti myös tämä johtajuuden näkökulma siinä, että millä tavalla se johto pystyy valjastamaan semmoista niin kuin turvallista tiimiä ja sitä, että me ollaan yhdessä tässä tilanteessa ja miten me yhdessä innovoiden kokeillen päästään tästä tilanteesta läpi. Malla, mitä sulle ajatuksia, mitä me voitaisiin nyt oppia tässä tilanteessa? Tämä tuli tosi hyviä Tarultakin nyt näitä nostoja ja just tätä kokeilua ja strategia nousi yleisökysymyksissä, chateissa. Kestävä myynnin johtaminen, mitä me voitaisiin nyt oppia tämän paneelin Annistakin osittain? Mitä sä nostaisit päällimmäiseksi? Taas aika iso kysymys. Mitä nostaisit päällimmäiseksi? Just meinasin sanoa, että kiitos Pia helposta kysymyksestä. Ehkä tässä jotenkin jäin itse pohtimaan sitä, ja että mikä tässä nyt itse haluaisi korostaa, on se, että näissä kaikissa puheenvuoroissa mun mielestä näyttäytyy myös se kutsu tai ei, mä sanoisin vaatimus, mun pyyntö ajatella
ajatella tätä myyntiä siltä osin eri tavoin, että me ei enää olla myymässä kertaluontoisesti myymässä ja toimittamassa jotain tuotetta, vaan että tämä keskittyykin tämä puhe tähän tuotteen palveluiden elinkaareen ja näihin materiaaleihin niin kuin jatkuvaan hyödyntämiseen, resurssien parempaan optimointiin. Ja se tapahtuu sitten jatkuvassa vuorovaikutuksessa asiakkaiden ja muiden sidosryhmien kanssa. Aivan upeasti kiteytetty tätä kokonaisuutta. Taru, sä oot kuunnellut kans niin kuin tätä paneelia, niin mikä sun ihan semmoinen lyhyt loppukiteytys voisi olla tähän teemaan liittyen? Kyllä mä palauttaisin tässä mieleen nyt, Mari Vals sanoi hienosti tuossa alussa, että tämä kestävän kehityksen sanoista tekoihin vaatii niin kuin ajattelun muuttamista ja sen muutoksen johtamista ja yhdessä tekemistä. Ja mä toivoisin niin kuin siihen rohkeutta ja isoja ja pieniä askeleita meille kaikille. Apua, tämä kuulosti niin ihanalta ja tämä on ihana silta myös tähän myyntiin, koska tänä päivänähän juurikin näillä myynnin osaajilla, nyt mä puhun myös niistä asiantuntijoista, mitä Mallakin tässä nosti, eli just, että tämä vaatii yhdessä tekemistä koko organisaatiolta, niin me tarvitaan myös niinku tämmöistä osaamista, että me pystytään niinku haastaa ja kyseenalaistaa ja auttaa myös sitten asiakasta ajattelemaan uusilla tavoilla. Elikkä tämä on todellakin nyt meidän momentum ja mun mielestä on ollut ihan huikeaa, että ollaan saatu keskustella yhdessä kestävästä myynnin johtamisesta tänä aamuna. Ja mä haluan tietenkin kiittää meidän panelisteja Mallaa, Leenaa, Lauria linjoilla, Annaa ja Tarua. Ja matka siihen, että saadaan Suomi kasvuun myynnillä kestävästi jatkuu. Toivottavasti olette nauttineet tästä paneelista ja oikein upeata päivän jatkoa.